Normit eivät ota huomioon todellisuutta. Ne aiheuttavat hallinnollisen työn päällekkäisyyttä, jossa menetetään resursseja, eli aikaa ja rahaa, jota voitaisiin käyttää todelliseen toimintaan. Pahimmillaan normit toimivat tavoitteitaan vastaan. Esimerkiksi perusopetusta ei saa järjestää etäyhteydellä Helsingissä, mutta ei myöskään Pellossa! Vaikka oppilasmäärä ja välimatkat ovat aivan eri luokkaa! Nykyisellään normit tuottavat enemmän paperityötä ja vähemmän onnellisia ihmisiä.